Eli Temusta olisi taas saapunut paketti. Toivotaan, että siellä on jotain toimivaa. Mä otan tästä pari juttua ensin pois. Mä avaan tän ja sitten jatketaan. Mä laitan ne niin kuin joululahjaksi. Niitä mä en näytä, mutta ehkä jouluna sitten näytän. Niin jatketaan. Tuo sieltä ja tulla tupsahtaakin. Verenpainemittari, kun sain verenpainelääkityksen. Yläpaine oli, mitä olikaan. Mä kirjoitan johon. Testataan tätä heti sillä. Katsotaanpas. Näitä mä en yleensä hirveästi osta tämmöistä niin sanottua elektroniikkaa, mutta tää nyt ei ole mitään semmoista, mitä pistokkeeseen laitetaan. No onpas kirja. Ei siinä ollut mitään teippiä. Siinä on se käsivarteen laitettava. Tässä ei varmaan ole pattereita. Me täytyy tuoda. Start ja stop. Jos mä vapisen, niin se johtuu just tuosta lääkityksestä, että nyt ei ole pankkusta. Niin ohjeet, ei me niitä tarvita. Tosi mies ei ohjeet. Vasta sitten kun on hengen. Minkälaiset patterit on? Ohuita pattereita. Mulla on just puute niistä. Sormipattereita olisi kyllä ollut. Mutta katsotaan, ehkä mä löydän just ikinä. Mikä se on? Eikö se mennä ensin noin? Sitten viutetaan. Käsivarteen laitettava. Oli siellä noita ranteesta mitattavia. Ne oli halvempia, mutta mä luin, että ne ei ole niin tarkka se lukema, että heittää kymmenyksenä. No. Kikkussa varmaan laitetaan tuohon. Ei toi on. Virta näkyy. Virtasyöttö. 6 wattua. Käydään setti patterit. Rupes niin yllättää puristaa. Ladattavissa patterissa on jälkeen. Miksi mä oon säilyttänyt näin monta? Okei. Kato. Onhan toi. Mennyt jo alaspäin. 139/91 mä otan kyllä uudelleen. Mun täytyy käydä ostaa näitä varmuuden vuoksi. Voisin mä tietysti ladata näissä näkyy. Mä laitan vähän kireemmälle ja testaan. Mut se, että toimi, niin se oli hyvä. Heitteli kyllä jokainen tulos. 3 niitä vissiin otetaan ja sitten lasketaan. Mikäs tää? Tää on mun kaula. Mulla on nyt tälläkin hetkellä Temu. Aika lomoja. Se on hyvä tossa pyöräillä. Sitten vaatii vähän niinku paksu. Maksaa jonkun etuusen. Voi mennä hinnat pitää. Kun täältä Suomesta kun ostaa ton pelkän verenpainemittari, niin se on 25-30 €, niin vaatii vähän niinku riski. Joo, semmoinen. Pelkkä muuvetti. Kummispäitä on. Kai se siinä. Täällä on tämmönen juttu, se lähti heti irti. Täytyy tehdä joku oikein kunnon solmu. Miten se pääsi nyt? Tää juttu. Muuten se muljahtui. Se lähtis nyt, jos mä vetäisin. Voi niinku laittaa sit varmaan niin tälläkin. Niin sit sä voit kiristää tän. Pysy vaan. Polskettuna. Nyt ei niinku tule viimaa. Oho, mulla oli tää mikki täällä. Nyt ei tule niinku viimaa. Viinaa. Tulee ihan kommandon näköiseksi. Tän mä otan nyt. Ehkä mä käyn kirppiksellä vielä tänään, katsotaan. Semmonen.
Katsotaan kuinka paljon lähteekö tässä nukkaa. Sitten sä veät sun naama ja siihenkin on törmätty. Tätä mä en nyt viitti mennä testaa. Kyllä mä tiedän varmaan, että tää toimii. Mä infoon, jos tää ei toimi. Tää on pleikkari jatkojohto. Mä ostin aikaisemmin. Tää maksaa jotain 2,90. Täällä se maksaa, mitähän se maksaa? 7 €, ehkä 10 jopa. Tää on ollut ihan hyvin toiminut. Mä pelasin just tossa Flat Outin. Katsokaa, check it out. Mä pidän nyt vähän taukoa tosta pelaamisesta, kun mulla on joulujuttui. Ja mä en jaksa nyt pelaakaan sitä vaikeammin. Jep, siinä se jatkojohto Pleikkari 2. Jatketaan. Nyt on nyt joku loppu. Okei, tää on tämmönen tää. Paskapöntön koroke, kun on niin helvetin korkea vesi. Onhan mä matala, mutta siis 1,70 m kyllä nyt kuitenkin niin moni nainenkin on alle sen. Hirveän korkea pytty. Jopa mun sisko sanoi, vaikka se on kurjen koe. Me ollaan suurin piirtein saman pituisia, paitsi se koivet on. Siinä on varmaan jala. Onko tämä mysteerisen vaikea rakentaa? Ei suinkaan. Hyvä pussi sitä voi käyttää. Jokin roskapussiksi tuo. Mulla on 5 litran roskiksi. Tää menee niinku siihen pyntyyn. Onko tää ihan joko tai miten päin vaan? Varmastikin. No siihen sujahti. Kestääks tää 100 kiloa? No en mä sen päällä sillä ja mun jala. Mitähän tää oli 6 € tai jotain. Tääkin maksaa yllättävän paljon tämmöstä Suomessa. Mikäs näppylät? Häiritsevät näppylät. Tehdas näppylät jää, kun on sulatettu. Mut käydään nyt sitäkin vähän tsekkaa. Lattia ja kellerty. Kyllä mä sitä yritin pestä, mutta ei se lähde enää puhtaaksi. Tää on tämmöstä hituunaista shittiä. Tää pitäis mennä tohon ympäri. Ei oo ihan kyllä. Istuu normaalista. Sit saatat tän täältä. Aika hutero. Heiluni helvetin. No, ei asettu. Nyt voi niinku pääsee semmosen kunnolliseen. Et voi paskaa tykittää. Mä tykitän paskaa pönttöön kuin Rambo. Pökäile niin pitkä, että sen nimeksi tulee Mambo. Jöp. Pääsee hiekka puhaltaa. Posliini. Sitten pääsee oikein tommosia syvyyspommeja, tommosia Poseidonin pusuja. Ei ihan paras mahdollinen. Mä olisin halunnut, että se olisi mennyt siististi tohon suoraan niin tuon pöntön mukaisesti. Mä en ihan sitä ajatellut loppuun. Mut kyllä se nyt on niinku semmonen, miten sanois, ergonomisempi paskansa. Sitten mä hiuslenkkejä. Näillä mä taas niputan mun piuhoja. Edes ne 100 ei riittänyt, kun mulla on niin paljon kaikkia ohjaimia. Tossa voisi esimerkin tehdä tosta. Semmoista hommaa sit kun oikein tylsää. Näitä voi laittaa niinku vaikka pöydänkin jalkaan ja sitä myöten sujauttaa niinku sukkaa sisään. Sitä myöten laittaa piuhan menee. Mutta tätä tarkoitusta varten mä sen itse ostin. Että ne pysyy siistis paketissa, sitten on helppo ottaa. Sitten on vielä yksi, joka oli oikeastaan tärkein syy nyt, kun mä ajan skuutilla vielä kuitenkin jonkun aikaa. Pitkät kalsarit, XXL koko oli. Minkälaisesti? Annan tätä liukasta kangasta. Madeinkino. Mennään pukepään.
Vielä oli yksi. Tchadaa! En saanut mustaa. Kännykkä. Tuki. Mä katson mun chattijutut. Mulla hävisi johonkin. Mulla oli tossa Wii U:n tommonen tämmönen. Tää on tosi hepponen. Toi menee tytölle lahjaksi tosi hyvä. Kuuseen keltaisen. No toi sininen saa. No tämähän nyt on helppo testaa. Kokeilen tuolla vanhalla kännykällä. Kyllä se toimii. Tosta on hyvä katsoa sitten sättiä, että jos joku sättii sun sätissä. Tää on niinku Wii U:n niinku lataustelanka tuohon. Nyt se makaa tuolla vaan. Ja saamme sen takaisin laittosi. Mulla oli tossa mukana, mutta mä en tiedä onko mä kännipäissään sitten tässä jonnekin roskiin. Siinäpä se. Otetaan vielä yksi bonusjuttu, kun tää vaikutti niin huonolaatuiseen. Mun piti ostaa uudet kintaat tänne keittiöön. Varsinkin tää lappuosuus, niin tää tuntuu. Tässä on niinku tää, mikä helvetin pannulappu. No jaa, en tiedä. Ehkä. Mä en tiedä mitä nämä maksaa, jotain 3 euroa. Kun täällä maksaa jo 3 euroa pelkkä tää. No tää tuntuu siis niinku paljon. Täällä on tämmönen vähän niinku vuori. Tää on vittumainen niinku suusi. Kylläpä se Temu myrkyin taas. No ehkäpä. Mikäs tää on? Aikaisemmat kintaat on jotain 20 vuotta vanhoja. Mä sain jotain silloin kun muutin jotain. Jotain tommosia niinku vanhoja paskoja jotain. Täytyy ihan näyttää, missä kun näillä on otettu kaikki vitu kinkurasat ja kaikki hyssät. Ehkä mä nyt laitan, en tiedä säilytäänkö, koetaanko päästä. Nyt saa tämmöstä hienot. Kyllä kai näillä saa sitten. Varsinkin jos ottaa tän ja sitten käyttää tätä, niin kyllä tuplate ainakin. Jos ei muuta. Ovatpahan siistit. Mäpä oon nostanut nyt tähän keittiön hienoutenkin vähän se. Oikeastaan antaa mennä loputkin vaan maasta lisää lahjoja, niin sitten toi avattava jo. Mulla on hyviä joulukalenterisuunnitelmia, mutta katsotaan, ettei ne ole loppunut sitten, kun rahe tulee tässä pari päivää. Nämä on julisteita, kangasjulisteita. Pelaamiseen liittyviä mä yritin saada vielä jolle niin 5 € sisään 3 taulua. Ehkä mä laitan vaan sinitarralla tai sitten ostan kehykset, kun siellä on uusi jyski. Siellä näytti olevan 3 € noita kehyksiä. Otan ihan maalasin tehty. En tiedä nyt missä. Oho, eikä heti hajo. No eihän nää hajo, kun nää kangas. Tää on ihan paska. Vai kuuluuko se kuvana? Näyttää vähän paskalta. No en tiedä. Ei oo kovin häävi kuvanlaatu. Siis tossa on ihan kuin sonta. Ihan kuin joku olisi niistä räkää. Mutta ehkä se kuuluu asiaan. No en mä tiedä. Sitten kun se laittaa tohon, niin ehkä se näyttää. Se on vähän turhan pieni, jos se on olla isompi. 50-60 senttiä. Tää on 30-40 senttiä. Yritin päästä halvalla. Duck Hunt. Vaikea sanoa vielä miltä se tässä näyttää, kun se sitten, jos laittaa tauluiksi. Se ei näyttänyt ihan parhaalta mahdolliselta. Se voi näyttää erilaiselta sit, kun se on seinällä tai taululla. Mutta täytyy käydä katsoa tuommoisia betonikiinnikkeitä. Toi on vähän semmoinen seinä, että vaikka sulla on ne kiinnikkeet, se ei tuppaa siellä. Pitäisi ruuvaa oikein kunnolla. Siksi mä ajattelin, että laitanko vaan sinitarralla kiinni. Se voi näyttää sitten tökeeriä. Seuraava teos. 3 sillä ja pieni väli ja noin. Nää ei liity mitenkään toisiinsa. Nää oli vaan sen takia, että nää halpoja oli. Ai siellä oli tommonenkin. Tää on Silent Hill. Tää heijastaa. Silent Hill 2. Se missä se siinä alussa tiiraa. Ihan pelialusta kuva. No, onko tää ollut kansikuvanakin? En tiedä tuosta uudesta. No en tiedä vielä tästäkään. Tää saada suoraan. Tässä on nyt sen verran heijastumaa.
Ehkä jonkunlaisen kuvan siitä saa. Vähän sisustustakin. Ehkä. Jos ne näyttää shitiltä, niin lahjoittaa jo. Seuraava ehkä siistein. Toivottavasti, että se on siistein. Laitetaan toikin tonne muovisuojaan. No niin, sitten on vielä kolmas. Tää on mun lempparipelejä. Ehkä toiseksi kolmanneksi paras kautta aikaa. Onko tästä jo fyysistä julkaisua paitsi Nintendo Switchillä, mutta Suomeenhan se ei ole tietenkään rantautunut semmoinen. No ehkä jollain on, mutta pyytäisikin varmaan sanoa sen. Ahaa, Castle Crashers. Tää on se sydänknife. Mä en muista. Tää on ehkä parhain. Onko hauska? Tää voisi laittaa keskelle, kun tää on siistiä. Se on vähän niinku retro-moderni ja sitten on tämmöstä siltä välillä. Näitten hinnat oli jossain 2 euron alle. Tai kieppeille tai yli. Yksi oli näistä muistaakseni. Tää taisi olla vähän kalliimpi. Mä huomasin, että täällä on Castle Crashers. No tää ei ollut ihan semmonen, mitä mä halusin. Mä olisin halunnut semmosen, missä ne kaikki yypiöt tai jonkun. Oli siellä semmosia, mutta ne maksoi enemmän. Pihikinttu. Tai oikeastaan mikä pihikinttu, kun köyhä. Kirkolla. No niin, siinä se. Toivottavasti naatiskelitte tästä pienestä unboxauspläjäyksestä. Heippa, mä ehkä kirpparia. Täytyy paketoida tää tyttäreeltä. Toivottavasti tsekata tätä videoa, että tulee yllätyksenä sitten tämmönen puhelintuki.